Hei, mä olen Maria Vuorma ja olen töissä Papua Uudessa Gineassa Suomen evankelis-luterilaisen kirkon lähettämänä lähetystyöntekijänä. Ja nyt mä oon tämmöisen videopätkän teille tehnyt kaikista niistä kysymyksistä, mitä kokositte minua varten. Mun mies Mikko on töissä meidän järjestön tietotekniikkaosastolla ja mä olen opettajana paikallisessa kansainvälisessä koulussa. Miksi me lähdettiin lähetystyöhön ja miksi just tänne? Mä oon oikeastaan jo lapsesta lähtien halunnut päästä näkemään maailmaa. Vuonna 2010 ehkä. Meillä tuli mahdollisuus lähteä lyhytaikaiseen semmoiseen niin kuin työharjoittelun tapaiseen juttuun. Ja mentiin silloin Etiopiaan, Afrikkaan. Ja se kyllä muutti meidän maailmankatsomuksen aivan totaalisesti. Se oli rankkaa, mutta samalla myöskin tosi hienoa aikaa. Ja sen jälkeen kun tuli Suomeen, niin tuntui vaan, että ei niinku jotain puuttuu. Että semmoinen tavallinen toimistotyö ei vaan oo minua varten. Ja sitten alettiin ottaa selvää erilaisista vaihtoehdoista. Ja lopulta päädyttiin sitten tänne. Me ei varsinaisesti Papua Uutta Gineaa valittu, vaan se oli enemmänkin niinku asiat vaan meni, että täällä oli tarvetta meidän lahjoille, osaamisille ja sitten kaikki viralliset työlupaa, viisumia, niin edelleen, niin semmoiset paperiasiat saatiin järjestettyä. Niin me sitten päädyttiin tänne. Ja meille se, että lähtee kirkon kautta, niin oli semmoinen oman maailmankuvaan ja omiin arvoihin liittyvä asia. Että se vaan tuntui parhaalta vaihtoehdolta meille. Ja ei kyllä olla kadottu, että ihan kivaa täällä on ollut, ainakin suurimman osan ajasta. Me herään aika aikaisin, että siinä 6 pintaan ja lähden heti aamusta torille. Laukkuineni ja ämpäreineni menen tuonne alamäkkeen 2 kilsan päähän. Ostan sieltä vähintäänkin muutaman päivän hedelmät, vihannekset ja sitten ylämäkkeen kannan papualaisittain ne kasvikset pään päällä ämpärissä. Sitten aamupala, lähdetään töihin, tehdään eväsrasiat. Mikko menee sinne tietotekniikkapuolen toimistoon helpdeskiin. Ja joskus joinain päivinä me menen sinne ja joinain päivinä me olen sitten vaan koululla. Mun päätyö on Pukarumpan kansainvälisen koulun ala-asteella ja siellä opetan tietotekniikkaa lapsille. Tykkään tosi paljon mun työstä. Sitten iltapäivällä niin meidän työt loppuu siinä 4-5 pintaan. Kävellään kotia, käytän koiran lenkillä, valmistelen illallisen, jota me syön aika myöhään, joskus yleensä siinä 7 aikaan illalla. Ja sitten on semmosia kotitehtäviä tai niinku keittiöjuttuja, mitä pitää tehdä, leipoa ja tehdä jogurtteja ja bla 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 bla, semmosia, joihin menee aika paljon aikaa. Niin niitä sitten siinä illalla vielä väsäilen ja 10 aikaan nukkuun. Ei siinä paljon jää ylimääräistä päivässä, mutta siitä se elämä on todennäköisesti teilläkin sitten, kun joudutte töihin. Vapaa-aika jää vähän vähemmälle. Ero suomalaisen ja tämän paikallisen koulun välillä on ehkä se, että ensinnäkin siis papualaisittain semmoisilla niin kuin pienillä kouluilla, kyläkouluilla, ei niillä ole tietokoneita ollenkaan.
että ei siellä niinku tietotekniikkaa opeteta. Tärkeysjärjestys on ihan muissa asioissa. Et me on kansainvälisellä koululla, niin meillä on ihan oikea tietokoneluokka ja siellä on ihan kiva opettaa. Meidän lapset, mitä siellä koululla on, niin kaikki on, siis niiden asenne on semmonen, että ne tietää, että se ei ole mitenkään päivänselvää, että saa käydä koulua, hyvää koulua. Et tosi usein mun pienet oppilaat kiittää aina tunnin jälkeen. Kiitos opettaja, kun opetat meitä. Ja tietysti siitä tulee tosi hyvä mieli. Et se on mun mielestä isoin ero, että asenne koulunkäyntiin on erilainen. Se ei ole täällä pakkopullaa, koska kaikki tietää, että ympärillä on niin paljon muita, joilla ei ole mahdollisuus samoihin juttuihin. Me asutaan semmosessa aika suomalaisessa talossa. Se on suomalaisten aikoinaan rakennuttama joskus 70-luvulla muistaakseni. Ja paikallisittain rakennettu tolppien varaan, että sitten jos on maanjäristys, niin se talo vaan silleen keinuu puolelta toiselle, mutta ei toivon mukaan kaadu. Näyttää aika semmoiselta perinteiseltä suomalaiselta talolta, että ei juurikaan erotu massasta. Sisältä tosi suomalainen. Meillä on sauna ja alakerrassa semmonen tupakeittiö, yläkerrassa 2 huonetta. Sitten on tosiaan se sauna ja vessa. Et kaikki perusjutut löytyy. Tykätään tosi paljon meidän talosta. Ja onhan se ihan erilainen kuin mitä paikallisilla on. Et paikalliset sitten asuu niissä semmosissa itse rakennetuissa majoissa. Eri alueilla on vähän erilaiset rakennustyylit, mutta paikallisten talot on tehty vain nukkumista varten. Että ne viettää muuten päivänsä ulkosalla. Siihen mökkiin mennään vaan yöksi sitten nukkumaan. Ne paikallisten talojen, yleensä se runko on tehty puusta, katto on tehty semmosesta kuivatusta heinästä tai kaislasta tai palmunlehdistä, seinät on punottu palmunlehdistä, että semmonen viidakkomateriaaleista saatava talo. Paikallisten mielestä semmonen kaikkein hienoin talo olisi peltikatto ja peltiseinät, mikä on minun mielestä ihan järjetön yhdistelmä. Mutta jos ne sais päättää, niin ne asuisi semmosessa aaltopeltimökissä. Se on niiden mielestä hieno talo. Meillä on 2 lemmikkiä. Meillä on koira, jonka nimi on Gromit. Ja se vahtii meidän taloa. Et tuo yöllä vähän enemmän turvallisuutta, kun meillä on vahtikoira ulkona, joka pitää sitten meteliä, jos joku tulee liian lähelle. Sitten meillä on myöskin kissanpentu, jolla ei ole vielä nimeä, mutta eiköhän me jotain keksitä. Lemmikit on meille tosi rakkaita ja valmiiksi vähän niinku ahdistaa ajatus, että kun lähdetään Suomeen, niin miten niille sitten käy. Tässä maassa ilmasto on semmonen, että on oikeastaan 2 vuoden aikaa. On kuivakausi ja sadekausi. Ja riippuen siitä, että asuuko lähellä merta vai sitten vuoristossa, niin siitä sitten, että riippuu se, että kuinka kylmä on. Et jos on ihan merenrannan tuntumassa, niin siellä on tosi kuuma ja kostee. Et se ei niinku semmonen ahistava kuumuus edes yöksi hellitä. Sitä jaksaa muutaman päivän, mutta sitten tekee taas mieli kotia. Koska meidän koti on täällä vuoristossa 1500 metrin korkeudessa, niin täällä on oikeastaan aika hyvä semmonen Suomen kesämeininki. Jos on semmonen niin kuin ihan kunnon auringonpaiste, niin kyllä helpostikin on päivällä 35 astetta. Kuivana kautena täällä yleensä sataa vähäsen.
Ja sitten sadekautena sataa aivan kaatamalla. Et ne on ne 2 vaihtoehtoa. Sateenvarjo on täällä tosi kätevä. Toisaalta sitten kuivana kautena voi olla ihan älyttömän kylmä aamulla. Et koska meidän talossa ei ole mitään eristystä, niin meillä on sisällä talossa tismalleen sama lämpötila kuin mikä on täällä ulkona. Niin aamulla kun herää siihen, että ulkona on +2 astetta lämmintä ja sisällä on se saman verran 2 lämpöastetta, niin se tuntuu aika vilusalta kyllä. Mut onneksi sitä ei kuitenkaan ole ympäri vuoden, se on vaan se muutama viikko siinä kuivan kauden keskellä. Niin silloin on ne kaikista kylmimmät aamut. Ruoanlaittoa me aika paljon teen itse kaikkea, koska täällä ei vaan ole saatavilla samalla lailla kuin mitä Suomesta, että voi vaan ostaa jotain pakastepizzaa tai jotain muuta valmista. Et kaikki täytyy tehdä itse. Et tosiaan torilta ostan ne kasvikset ja sitten meillä on semmonen pieni kyläkauppa, josta saa peruselintarvikkeet. Et me muun muassa joka viikko teen itse jogurttia, leivon leipää, joskus pullaa. Kauppoja täällä ei kauheasti oo. Tässä meidän kylässä on tosiaan se yksi pieni kyläkauppa, josta saa perusjutut, jauhot, margariini, leipä, kananmunat, vähän jotain pakasteita ja pesuaineita. Mutta se on aika lailla suomalaisittain voisi verrata semmoiseen pieneen 1 koon markettiin tai semmoiseen tosi pieneen lähikauppaan. Valikoima on hyvin rajallinen. Ja ehkä siitä johtuen niin mä oon kyllä oppinut aika lailla semmoisen hamstraamisen jalon taidon valitettavasti. Mutta on siitä sitten joskus hyötyäkin. Et mulla on koko ajan kotona vähintäänkin 3 viikon varasto ruokaa. Et pärjää silloinkin, kun kauppa on pitkiä aikoja kiinni. Et täällä ei ole mitenkään erityistä se, että kauppa saattaa olla viikon kiinni. Joskus 2 viikkoa. Siihen vaan tottuu. Vaatekauppoja täällä ei ole oikeastaan ollenkaan. Et jos me menen tuohon lähimpään kaupunkiin, niin siellä on semmosia käytettyjen vaatteiden liikkeitä. Se kaupunki on semmonen likainen ja vähän ankea. Et ei ole mitenkään semmoista niinku huvikseen shoppailua. Et ei sinne tee mieli mennä, ellei ole ihan oikeasti jotain asiaa. Et me kyllä kaipaan Suomesta ostoskeskuksia. On niin paljon kyllä kaikkea muutakin, mitä mulla on Suomesta ikävä. Mulla on ikävä ruisleipää. Sitä ei täältä saa joskus harvoin meidän kaupassa saattaa olla ruisjauhoja, mutta ei siitä silti tule samanlaista kuin se semmonen suomalainen oikein hyvä ruisleipä. Muutenkin suomalaista ruokaa on ikävä. Sitten jos mä voisin, niin mä kyllä roudaisin Suomesta tänne suomalaisen koulujärjestelmän ja terveyshuoltojärjestelmän. Kaikki vaan toimii jotenkin niin järkevästi. Sitten tietysti mulla on ihan kauhean ikävä kaikkea meidän perheenjäseniä. Skype on ihan kiva juttu, mutta ei se korvaa kuitenkaan sitä, että voi olla oikeasti kasvotusten jutella ja halata, että nyt on enää 2 kuukautta, kun tätä videoa kuvaan, niin siihen, että me tullaan jouluksi Suomeen. Mulla on ikävä suomalaista vapautta, semmoista, että naisenakin voi vaan niinku kulkea kaupungilla yksin ja ei tarvi mitään turvajoukkoja ympärille. Vaikka ulkona olisi pimeää, niin voi kulkea. Et täällä mä en voi kauheasti yksinäni oikeastaan mihinkään lähteä. Aina tarvii olla joku mukana, niin semmoista suomalaista meininkiä. Ja sitten sitä, että voi vaan niinku sulautua joukkoon. Koska täällä se, että mulla on valkoinen ihonväri, niin se kiinnittää huomiota ihan koko ajan joka puolella.
voi vaan hypätä bussiin ja mennä kaupunkiin ja käydä ostoksilla ja tulla takaisin ihan yksin. Se kuulostaa aika kivalta. Sitä me ootan Suomesta. Mulla on ikävä kunnon internettiä. Täällä meillä ei ole oikein kauhean hyvä yhteys. Se on tosi kallista ja toimii vähän miten sattuu. Suomalainen netti, telkkariohjelmat, en ole nähnyt suomalaisia uutisia moneen vuoteen. Niin jotenkin, että pääsis taas ehkä kärryille siitä, että mitä Suomessa on meneillään. Viidakkoleiri, eli se oli se meidän koulutus silloin kun muutettiin tähän maahan, niin ihan aluksi, jotta niin kuin pääsee kärryille siihen, että minkälainen on tämän maan kulttuuri ja tavat ja miten tässä maassa ihmiset elää. Eli sen koulutusjakson jälkeen me muutettiin semmoisen pienen viidakkokylään ja asuttiin siellä 5 viikkoa. Ja mä luulin, että Lapin tyttönä mulla olisi jotenkin tosi helppo olla siihen, että kokataan nuotiolla ruokaa ja pessään pyykit joessa, niin eihän se ole niin iso juttu. Mutta sitten sen leirin tai sen viidakossa asumisjakson aikana mä totesin, että kaikkein vaikeinta ei ollut se, että kokata nuotiolla, eikä niinku ne ulkoiset jutut, torakat tai muut ötökät, hämähäkit ulkovessa, vaan kaikkein vaikeinta oli se, että ei ole mitään yksityisyyttä. Et kaikki on vaan niin erilaista, täysin erilaista kuin mihin on ikinä Suomessa oppinut. Et ei oikein mitään semmoista niinku yhtymäkohtaa. Paikallisten naisten kanssa tuntuu, että ei mulla ole niinku oikein mitään mistä jutella. Ei meidän elämät millään tavalla niinku kohtaa. Et se vaati tosi paljon semmoista joustokykyä ja ei sitä välttämättä ihan niin paljon löytynyt kuin mitä mä olisin itsestäni toivonut. Mutta kokemus se oli kyllä sinänsä ja arvostan tosi paljon niitä mun työkavereita, ketkä asuu viidakkokylissä. Et se ei todellakaan ole helppo juttu. Paljon vaikeampaa kuin mitä olisin ikinä voinut kuvitella. Mutta kyllä siitäkin sitten selvittiin. Meillä ei ihan kauheasti ole ollut semmosia niinku tosi vaarallisia juttuja. Tietysti silloin kun on kipeänä, niin se vähän pelottaa, kun ei meillä ole ihan pieni semmoinen niin kuin terveyskeskustyyppinen klinikka tässä lähellä. Että jos jotain pahaa sattuu, niin sitten täytyy saada evakuointilento Australiaan lähempään sairaalaan. Että tämän maan paikallisia sairaaloita ei pysty käyttämään. Niin, silloin kun on kipeänä, niin silloin kieltämättä vähän silleen niin kuin joskus mietityttää, että no mitä tuli tehtyä, kun lähdettiin näin kauas. Et sitä on aika lailla niin kuin sen varassa, että toivottavasti mitään ei satu. Ja tähän mennessä aika hyvin on mennyt, mutta ei sitä tietystikään koskaan tiedä. Pelottavia hetkiä on ne silloin, kun joudutaan liikkumaan paljon maantiellä, koska tämän liikenne on aivan kaoottista verrattuna suomalaiseen järjestelmälliseen systeemiin. Autolla matkustaminen pelottaa aina ja joka kerta. Valitettavan usein myöskin oksettaa, koska ne tiet on aivan käsittämättömän huonossa kunnossa. Että usein on joki, mutta ei ole siltaa, eli sitten vaan autolla painellaan suoraan siitä joen ylitte. Ne on aika mielenkiintoisia juttuja, mutta ilman nelivetoautoa on aika toivotonta päästä mihinkään. Et se kertoo jotain
maastoauton tarvii, jos menee lähimpään kaupunkiin. Mulle itselleni ehkä vaarallisin tilanne oli tuossa jokunen kuukausi sitten, kun oltiin Viidakossa pitämässä elokuvailtaa, että me oltiin roudattu sinne kaikki videotyki ja valkoinen lakana ja elokuvat ja tietokoneet ja pystytettiin se setti sinne. Ja illalla kun pimeä tuli, niin alettiin sitten näyttää niitä elokuvia. Ja ilmeisesti se generaattori, joka tuotti sähköä meidän tietokoneille, niin se generaattorin tärinä sitten ajo käärmeen pesäkolostansa ulos. Ja se ei ole käärmeille yleistä, että ne suoraan väkijoukkoon niin kuin tulisi. Mutta tässä tapauksessa se oli siinä ihan niin kuin väkijoukon keskellä. Ja yhtäkkiä on vieressä oleva mies hyppäsi ja viidakkoveitten kanssa hakkasi sitten sen käärmeen puoliksi. Mutta se pääosa lähti vielä liikkeelle ja se meni niin kuin sinne mun repuun melkein sisälle ennen kuin ne sai sen tapettua. Ja se oli ihan metrin päässä minusta. Alle metrin päässäkin melkein. Ja seuraavana päivänä sitten, kun ne näytti sen käärmeen, niin ne sanoi, että se on ihan oikein niin kuin vakavasti myrkyllinen käärme. Että jos se olisi purassut, niin me en olisi tässä tätä videoa teille nauhoittamassa enää. Et se oli niin kaukana syvällä Viidakossa, että ei olisi ollut mitään mahdollisuuksia selvitä myrkkykäärmeen puremasta. Papua Uusi-Guinea on itsenäinen valtio, eli ihan niin kuin Suomessakin, niin täällä on presidentti ja pääministeri, hallitus, jotka valitaan vaaleilla. Ne maat, jotka on aikoinaan kuuluneet Englannin kuningattaren alaisuuteen, niin vielä senkin jälkeen, kun ne on itsenäisiä, niin ne haluaa olla osa niin kuin tämmöistä yhdistynyttä kuningaskuntaa. Eli samaan aikaan, vaikka presidentti ja hallitus tekee päätökset tässä maassa, niin Englannin kuningatar on kuitenkin silleen kunnioitettu hahmo ja osa tätä niin kuin poliittista systeemiä. Mä en ihan tarkalleen osaa selittää, miten se niin kuin menee, mutta kuningattaren syntymäpäivää täällä juhlitaan joka vuosi. Ja tää on siis saarivaltio, lähimpänä naapurina Australia. Ja väkiluku on suurin piirtein saman verran kuin Suomessa. Tää on himpun verran isompi kuin Suomi ja onkohan nyt asukkaita on noin 7 miljoonaa. Sitä ei ihan tarkalleen tiedetä, mutta se on suhteellisen hyvä arvaus. Valuuttana on kina, joka tarkoittaa kirjaimellisesti simpukankuorta. Ennen vanhaan täällä tehtiin kauppaa simpukankuorilla, niin se termi on sitten jäänyt vielä nykyäänkin, vaikkei niitä simpukankuoria enää niin paljon tuolla torilla ja kaupoissa pysty käyttämään. Virallisesti tämä maa on kokonaisuudessaan kristitty valtio. Että täällä on tosi paljon erilaisia kristillisiä kirkkoja. Mutta on sitten myöskin niinku semmoisia perinteisiä luonnonuskontoja tai niitä niinku perinteisiin tarinoihin ja rituaaleihin liittyviä. Ja usein, ja kai se on niin Suomessakin, että ne vanhat tavat ja uskomukset, ne tavallaan niinku yhdistyy sitten tämän kristinuskon kanssa, että ei niitä aina välttämättä osata ihan tarkalleen erotella, että mikä kuuluu siihen niinku kirkkoon ja mikä kuuluu sitten niihin vanhoihin luonnonuskontoihin. Tässä maassa on tosi paljon kieliä. Et jos ajattelee, että on suurin piirtein samankokoinen kuin Suomi, niin täällä on 800 erilaista heimokieltä. Ja se on aivan käsittämätön määrä kieliä. Me enimmäkseen pärjätään Tokpisinillä, joka on semmonen
kauppakieli, joka on englannin. Siinä on niinku osittain sanoja englannista, osittain niistä heimokielistä. Vähän semmoinen sekasotkukieli, jossa on vain 2000 sanaa. Eli se on tosi helppo oppia, mutta sillä on toisaalta vähän vaikea selittää semmoisia monimutkaisia asioita. Englantia me käytän sitten töissä. Et niillä pääasiassa tokpisin ja englanti. Muutamilla tämän alueen heimokielillä niin osaan jotain tervehdyksiä sanoa. Kiitos on susue ja jotain tämmöisiä, mutta en ihan kauheasti ole energiaa laittanut niiden heimokielien opiskeluun, koska ne on kaikki sitten niin paikallisia, että heti jos menee tämän alueen ulkopuolelle, niin ei ne ymmärrä sitä kieltä, mitä ihmiset täällä puhuu. Ruokakulttuuri tässä maassa on aika pitkälti kasvisruokaa, koska se on se, mitä ihmiset saa sieltä omalta pelloilta kasvatettua. Et hyvin vähän on ihmiset ostaa ruokaa, vaan kaikki kasvatetaan itse. Ja proteiinista on aika usein pulaa, johtuen siitä, että hyvin monilta alueilta villieläimet on metsästetty sukupuuttoon, ettei ole semmoista niin kuin villieläinriistaa kauheasti saatavilla. Ja niin, lihan ostaminen vaan on niin kallista, ettei se monille ihmisille ole mahdollista. Et sitten juhlapäivinä saavat kanaa tai sikaa, niin se on aina semmoinen niin kuin erityistilaisuus. Lapset sitten usein korvaa sitä proteiinipulaa sillä, että ne pyydystävät ja syövät aivan mitä tahansa. Et täällä syön koppakuoriaisia, heinäsirkkoja, pikkulintuja, rottia, lepakoita. Kaikki, mistä vaan proteiinia saa, niin ne käytetään. Ehkä oudoin, mitä itse olen syönyt, niin oli semmosia toukkia. Mutta ne itse asiassa maistuu aika hyvältä. Ne paistettiin elävältä nuotiolla ja sitten syötiin. Ne oli semmoisen saagopalmun toukkia. Ihan hyvältä maistu. Jos paikalliset sais päättää, niin niiden herkkuruoka olisi riisi ja purkkitonnikala. Et se on niiden mielestä juhlaruokaa. Jos on rahaa, millä ostaa riisiä ja tonnikalaa, niin sitä ne sitten söis vaikka joka päivä. Mä oon ottanut periaatteen, että mä syön sitä, mitä hekin syö. Ja ainakin täytyy sitten maistaa. Niiden toukkien lisäksi eksoottista, mitä on syöty, niin on semmoinen saagopalmun hyytelö, joka on semmoista kirkasta hyytelöä. Ei ole kauheasti makua, mutta mulle ongelma oli nimenomaan se koostumus, että se oli semmoista niinku limaa. Ja se oli tosi vaikea saada alas ja pysymään alhaalla, ettei oksenna kesken ruokailun. Mutta se oli sen alueen perusruokaa. Ne syö sitä hyytelöä joka päivä, joka ikinen päivä. Lapsesta vanhaksi asti. Et se, mikä itsellä ahistaa, on niin kuin paikallisessa ruokakulttuurissa on se, että siinä ei ole kauheasti vaihtelua. Et silloin kun on kaalin kasvuaika, niin silloin sitä kaalia on joka ikisellä aterialla. Silloin kun on kurpitsan kasvuaika, niin sitten syön sitä kurpitsaa. Ne on tottuneet siihen. Kerran yhdessä kylässä saatiin lahjaksi viidakko kananmuna, joka on semmoinen strutsinmunan kokoinen, aika iso kananmuna. Me saatiin niitä 3 kappaletta hienosti banaaninlehtiin käärittynä lahjana. Ja otettiin ne vastaan. Onneksi ne lahjanantajat ei jääneet vahtimaan, että me oikeasti syödään ne. Yleensä kun ne ihmiset löytää niitä viidakkokananmunia,
niin niissä on poikanen kehittynyt jo siellä munan sisällä. Se on paikallisten herkkuruokaa, mutta me en pysty syömään kananmunaa, jossa on poikanen sisällä. Mun ratkaisu oli se, että sitten kun tuli yö ja pimeä, niin me pimeällä menin sitten ulkovessaan ja piilotin ne kananmunat sitten sinne ulkohyyssikän vessan aukosta. Heitin sinne kauas syvälle, ettei kukaan niitä löyä. Mutta se oli siinä tilanteessa ainoa ratkaisu, jonka mä pystyin tekemään. Perinneruokaa, varsinkin tällä meidän alueella, on semmonen kuin mumu, joka on vähän rosvopaistin tyylinen. Ne kaivovat ison kuopan maahan, jossa sitten poltetaan kivien päällä nuotiota, kunnes ne kivet tuli kuumia. Ja sitten niiden kuumien kivien päälle pistetään banaaninlehti nyyteissä kasviksia ja lihaa, mikäli liha on saatavilla. Ja sitten se kuoppa peitetään ja annetaan niin sen ruoan kypsyä sitten siellä maakuopassa. Ja iltapäivällä on sitten valmis ateria. Se on itse asiassa ihan hyvää ruokaa. Monilla alueilla yksi herkku, mitä ne kovasti toivoo, niin on villisika. Mikäli on semmoiselta alueelta, että siellä vielä villisikoja metsässä on, niin hyvällä tuurilla juhlapäivänä ne saattavat saada sitten villisian ja se nuotiolla paistetaan karvoineen päivineen. Ja siitä syödään kaikki. Paikalliset ei heitä ruokaa hukkaan, varsinkaan lihaa, proteiinia, ei mitään. Joskus vähän hävettää, kun itse pyörittelee niitä kananluita siinä lautasella, eikä oikein tiedä, että mitä niille lopuille jänteille ja nahanpalasille tekisi, niin heille kaikki se on ruokaa, jota ei heitetä hukkaan. Hyvin harvat paikalliset käyvät toimistotyössä tai ylipäätään työssä. Et heidän mielestä työ on sitä, että se aamulla lähet sinne omalle pellolle, kitket rikkaruohoja ja kylvät uusia kasveja ja poimit sieltä sen verran ruokaa, kun tarvitsen yhden päivän aterian valmistamiseen. Ja seuraavana päivänä sama juttu. Ne peltotyöt on täällä ihmisten pääasiallinen työ. Joillain harvoilla on sitten mahdollisuus muunlaiseen työhön, mutta se on tosissaan harvinaista. Juhlapäiviä täällä on joka läänillä semmoiset omat kulttuuripäivät, jolloin sitten ihmiset kokoontuu laulamaan niitä perinteisiä lauluja ja tansseja ja pukevat perinneasut, jotka on semmoisia luonnonmateriaaleista tehtyjä asuja ja kasvomaaleja, simpukankuoria, villisian torahampaita. Ne on aika kekseliäitä siinä koristeluissansa. Joulu täällä ei ole kovinkaan iso juttu, että se on lähinnä kirkollinen juhlapyhä, jolloin saattaa olla iso tai
pitempi Jumalan palvelus, mutta ei ole mitään joululahjoja eikä sitä varsinaisesti silleen isosti juhlita. Sen sijaan esimerkiksi hautajaiset on täällä iso juttu. Et silloin kun joku kuolee, niin koko kylä kokoontuu sitten. Ei voi sanoa, että se on juhla, mutta se on silleen niin kuin iso tapahtuma. Et silloin perheenjäsenet, sukulaiset, koko kylä, kaikki ketkä tuntee sen ja vaikkei ihan niin hyvin tuntiskaan, niin kaikki kokoontuu yhteen ja ne itkevät koko sen yön. Sitä sanotaan house cry yöksi, jolloin sitten ja ne pystyy itkeen ihan niin kuin vieraankin ihmisen kuolemaa. Et se on, mä en oikein tiedä miten se tapahtuu. Mä en itse osaa itkeä silleen niin kuin käskystä, mutta täällä se jotenkin toimii eri tavalla. Häät ei ole ihan niin iso juttu, mutta kyllä niitäkin juhlitaan, mutta ei ihan yhtä isosti kuin hautajaisia. Ja oikeastaan häät voi tarkoittaa monta eri asiaa. Käytännössä se menee jokseenkin niin, että eka tyttö ja poika seurustelee. Sitten ne muuttaa asumaan yhteen. Mahdollisesti, jos tyttö on raskaana, niin erityisesti siinä tilanteessa. Ja siinä kun ne asuu yhdessä ja niillä on yhteinen lapsi, niin kyläläisten mielestä ne on silloin niin kuin aviopari. Että niitä kohdellaan samalla tavalla kuin ketä tahansa muuta avioparia. Sitten alkaa morsiushinnan maksu. Eli morsiamen vanhemmille sulhasen täytyy maksaa tietty summa, joka on yleensä aika iso verrattuna niiden niin kuin mahdollisuuksiin saada rahaa. Niin se morsiushinta maksetaan osittain rahana, ruokana, sikoina, simpukankuorina. Siihen voi kuulua monenlaista, mutta se pitää sopia niin kuin etukäteen niiden appivanhempien kanssa, että millä tavalla se morsiushinta maksetaan. Ja siihen menee monta vuotta, että se on iso juttu. Ja sitten kun se morsiushinta on vihdoin ja viimein saatu maksettua, niin sen viimeisen maksun kunniaksi on sitten isot juhlat, jolloin kaikki kokoontuu sitten syömään ja juhlimaan. Ja sitä voisi ehkä niin kuin verrata häihin, mutta siinä hetkessä se pari on kuitenkin jo ollut yhdessä pitkän aikaa. Sitten on myöskin kirkolliset häät, mutta ne on ehkä enemmän semmoinen niin kuin kirkon sisällä oleva rituaali, että silloin yleensä useampia aviopareja, että saattaa olla 10-15kin avioparia, ketkä kaikki vihitään siinä niin kuin samassa tilaisuudessa. Että se ei ole ihan yhtä juhlallinen kuin tämä morsiushinnan maksu. Tässä maassa kaikki ei välttämättä pääse kouluun. Se riippuu siitä, että mikä on sun vanhempien tulot. Mutta ne, ketkä menee kouluun, aloittavat yleensä prep-luokalla, joka on semmoinen vähän niin kuin eskarin tapainen. Ja siitä sitten on luokat 1-12. Joka vuosiluokan jälkeen on iso testi, josta sitten selviää, että pystyykö jatkaan seuraavalle vuosiluokalle vai täytyykö kerrata uudestaan. Lain mukaan koulumaksuja ei enää pitäisi olla, mutta käytännössä useimmat koulut kuitenkin vaatii jonkunnäköistä maksua vanhemmilta. Ja valitettavasti ne koulumaksut on sitten kyllä aika paljon esteenä sen suhteen, että kuinka moni pääsee kouluun. Mitä korkeammalle vuosiluokalle yrittää, niin sitä isommat on myöskin ne maksut.
Koulua käydään englanniksi, mikä on mun mielestä ihan käsittämätön asia, koska ne lapset ei osaa englantia ja valitettavan usein ne opettajatkaan ei oikein osaa englantia. Et se käytännössä tappaa aika monen lapsen koulunkäynnin heti alkuunsa, että ne ei vaan ymmärrä. Et viksuimmat selviää. Vapaa-ajalla tämän maan lapset ja nuoret, se on aika erilaista. Niillä on tosi paljon kotitöitä, varsinkin tytöillä. Niiden täytyy pestä pyykkiä, auttaa ruoanlaitossa, tiskaamisessa. Et siinä ei paljon vapaa-aikaa jää. Ne, ketkä on koulussa, niin läksyt vie paljon aikaa. Et semmoista niinku samanlaista vapaa-ajan viettosysteemiä kuin mitä meillä Suomessa on, niin ei täällä juurikaan näe. Joskus näkee lapsia pelaamassa jalkapalloa, mutta yleensä nekin on sitten vaan poikia. Kotityöt vie paljon aikaa. Mä en ihan tarkalleen ottaen tiedä, kuinka iso lukutaitoprosentti on, mutta esimerkiksi niin kuin mun paikallisista ystävistä, niin vain muutama aikuisista osaa kirjoittaa ja lukea kunnolla. Et mitä syvemmällä viidakossa asuu, niin sitä todennäköisempää on, että ei ole koskaan päässyt kunnolla kouluun tai on käynyt vaan muutaman luokan. Et ei niinku, hyvin harvoilla se lukutaito on kovinkaan vahva, vaikka olisi koulussakin käynyt.